Eihän se haittaa, että hän tulee raivoja. Sillä vois olla suorat hiukset sillä pistää. Julkisuus julkisessa omistaa. No niin, smalla. Tehdään mut jotakin. Eikä mä nyt tälleen vaan silleen. Jotain meidän täytyy kehittää siihen. Tää perkele! Tää haalarista. Tuolla on vihreä lateet siellä. Sillä on. Montako meitä? Panisin pieneen. Mä katsoin, että onko tuolla. Mä oon kevaa semmoinen. Ei aina palaa.